Kuuluisan taistelupaikan sateesta liejuisille pelloille 100 kilometriä Moskovasta lounaaseen on jo muutaman viikon rakennettu leirejä tähän asti suurinta taistelunäytöstä varten. Вы же понимаете, что в этом году это юбилейный год. Год раз в 200 лет или правильно даже говорить, раз в жизни, да? То есть это 200-летие, это действительно очень интересно. Viikonvaihteen näytökseen osallistuu lähes 4000 sotaharrastajaa eri puolilta maailmaa, mukana myös 5 suomalaista, sillä vain muutama vuosi ennen taistelua Venäjään liitetty Suomikin lähetti sotilaita Baradinoon. Kaikki vaatteista alkaen on tehty itse. Это мужское дело, потому что я еще раз хочу сказать, что на войне как на войне, да, мы играем здесь войну, поэтому мы как мужчины настоящие, мы попробовать должны, что это такое. Täsmälleen 200 vuotta sitten Ranskan keisari Napoleon ulotti Euroopan valtaushankkeensa Venäjälle. Baradinon pelloilla taisteli lähes 300 000 miestä, joista joka kolmas kuoli tai haavoittui. Taistelu oli Napoleonin sotien suurin ja siitä alkoi hänen valtansa luhistuminen. Juuri tällä paikalla tapahtunutta Baradinon taistelua on Venäjällä aina juhlittu voittona, mutta itse asiassa Venäjän joukot joutuivat perääntymään ja Napoleon pääsi Moskovaan. Ranskan joukot olivat kuitenkin liian uupuneita jatkamaan hyökkäystä, joten Venäjän valtaus jäi haaveeksi. Да нет, ну почему? Ну, конечно, победа. Враг был изгнан. Русская армия вступила в Париж в 1814 году. Ну как же не победа? Победа, конечно, победа. Historian käännekohdassa Venäjän armeijaa komentanut kenraali Mihail Kutuzov onkin venäläisille edelleen kaikkien aikojen arvostetuimpia henkilöitä. Вот этот опыт, его мудрость, его талант дала возможность стратегически переиграть Наполеона, самого Наполеона. Baradinon taistelua muistellaan Venäjällä pitkin syksyä ja muisteloihin uppoaa lähes 1 000 000 euroa. Sotaharrastajat kuitenkin maksavat koko päänäytöksen omasta pussistaan. Красиво. Холодный, настоящий, хорошее, красивое, холодное оружие. Правильно палаш, однодольный. То есть, видишь, однодола, не две долы, а однодольный, это правильный палаш. Ну, непосредственно для новгородцев.